Täällä sitä ollaan taas isolla roineella. Kippari istuu täällä näin. Ei vaan. Anssi on nyt kippari. Tää on mukavaa touhua. Nyt tästä on vähän... Noi. Jalkakin kastuu sillä lailla kivasti. Oho! Oho! Oho kun lentää! Täällä täytyy kiippittää perkele. Tää menee niin hurjaa vauhtia. 200 hevosvoimaa on alla nää, niin tää ei olekaan ihan pientä vauhtia.